Arvoisa puhemies, arvoisa komission jäsen, aluksi haluan kiittää mietinnön laatijoita erinomaisista mietinnöistä. Nämä kaksi mietintöä muodostavat todellakin perustavanlaatuista pohjaa kohesiopolitiikan tulevaisuuttakin ajatellen. Toimiva ja Euroopan kattava kohesiopolitiikka on varmasti maailmanlaajuisen kilpailukykymme ehdoton edellytys. Aivan kuin komissaari sanoi, aluepolitiikka on nimenomaan investointipolitiikkaa, ja tähän meidän pitää myös tulevaisuudessa pyrkiä. Kohesiopolitiikan avulla voimme myös vastata hyvin vahvasti EU 2020 ohjelman strategian tavoitteisiin. Jos me haluamme parantaa tutkimusta, kehitystä, innovaatioita, meidän tulee myös huomioida kohesiopolitiikka hyvin tiiviinä osana näitä tavoitteita. Meidän pitää saada laajempi katsantokanta näihin tavoitteisiin. Kohesiopolitiikka ei todellakaan ole mitään solidaarisuutta ainoastaan. Toki se on myös osa sitä, mutta jo nyt kohesiopolitiikan avulla olemme hyvin vahvasti rahoittaneet tutkimusta, kehitystä ja innovaatiotoimintaa. Ja sen takia on hyvin perusteltua, että myös tulevalla rahoituskaudella saamme vähintäänkin samansuuruisen summan rahaa myös kohesiopolitiikalle kuin tähänkin saakka. Viidennessä kohesioraportissa otetaan erinomaisesti nämä äsken mainitut tekijät huomioon, ja on myös hyvin tärkeää, että tuloksellisuuteen laitetaan entistä enemmän panoksia. Rouva Manescun raportti pureutuu myös kohesiopolitiikan erääseen hyvin tärkeään ydinkysymykseen liittyen siihen, että kuinka luodaan hyvää jokaisen tason huomioivaa kohesiopolitiikkaa. Meillä on ollut joitakin ikäviäkin tuloksia liittyen muun muassa implementaatiolukuihin ja niin edespäin. Meidän pitää kohesiopolitiikassa aluepolitiikan toimijoina ottaa nämä todesta ja pyrkiä löytämään ratkaisuja myös näihin. Ja mielestäni Manescun raportti myös erittäin hyvin pureutuu näihin kysymyksiin.